Sinne meni Osteri Ossi, joka naisen lossi. Kyllä sä oot melkoinen seppo. Mitä toi on? Pelaa nyt vähän. Ismo, lopeta. Luovuta. En ikinä. No saankaan mä nyt omaan kotiini tulla. Ai selveti helveti! Homo. Vuoksi luumukiisseliä. Homo. Tappomelki. Noin! Oho. Perunamuusia Ismon salaisella nakkikastikkeella. Ihmislihaa. Niin sen jälkeen sua ei tunnista edes äitis. Oletko sä nyt hyvä mies sellainen loppumassa? Avaa! Vedä valota akun nopea. Oot sä ihan varma, että tää on turvallista? Ovi auki! Mä näin tän MacGyverissa. Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Arvaa! Sehän meni hyvin. Menikö homolta puku pöksyyn?